Morjesta, morjesta. Kepa tässä. Lähdin vähän pyöräilemään, kun iltavuoren jälkeen heräsin haatana koko lauluaikaa ja ajattelin, että nyt sitten häärätään jotain mukavaa. Ja pyörän retkellä päätin lähteä sitten lowriderilla. Olen tällä hetkellä Kaasmarkussa puolivälin tulilla. Joo, tää on siitä komiaa maastoa, että tuolta Nakkilasta pääsi tänne noita metsäautoteitä ja yleisiä teitä aika lailla mukavasti, mutta sitten tuo viimeinen 1,5 kilometriä, niin se oli ihan semmoista kinttupolkua niin sanotusti ja tota noin, niin siinä joutui lykkäämään sitten tuota fillaria ja niin kuin näette, niin peräkärry on mukaan mulla tuossa noin ja siellä on eväät, systeemit, mutta ei mitään, hernekeitto lounaalla ollaan tota noin ja vähän keijoo tietenkin följyssä, totta hemmetissä. Tää luontomatkailu on siitä mukavaa, että tämmösiä systeemiä löytyy täältä keskeltä mettää, mutta ensimmäistä kertaa mä olen nyt tavannut sit tämmösen systeemin, että yhdenvertaisuus tietysti toteutuu tässä, että kaikille on suotava mahdollisuus ulkoilla ja retkeillä täällä maastossa ja metsässä ja kun on näitä laavusysteemeitä ja näin, niin useasti sitten on tuo vessakin sitten. Oha, täytyyhän se vessa olla kaikilla. Täällä mettässä ei tarvitse mennä mettäpissalle sitten tuon puujuureen ja muuta, mutta se, että täällä on niinku invavessa. Kuka helvetti tän tulee invavessaa, tulee tän keskellä mettää, kun tämmöisellä tavallisella äijällä oli niinku kova punnertaminen. Tän näin pillarilla, että on peräkärrykäs. Saatikka, että joku nyt tuli sitten pyörätuolilta. Mutta no, varmaan onkohan semmosia maastomallifillareita sitten. Rengas, mitä helvettiin on? Pyörätuoleja. Joo, sähköisiä ja muut kaikki. Joo, tämmönen hieno erikoisuus löytyi täältä Kaasmarkun metsästä puolivälin tulilta. En mä tiedä. Tää tuli mulle ihan vastaan vahingossa. Mä kuvittelin, että mä oon täällä vaan inkognito seikkailemassa niin sanotusti, mut niinhän tässä nyt kävi, että täällä on joku muukin tietenkin ennen mua ollut. Mut näin, ei mitään. Mä jatkan hernekeitopopsintaa ja sit koita keksiä, että millain mä selviydy täältä sit verstaalle. Siihen mennessä täytyisi päästä sitten vähän savusaunomaan, jos se sauna on siellä lämpeämässä, jos Harri on laittanut ja prätkäli ja yövuoroa täytyisi tänään mennä. Oh, sama se, haisee se. Se on moi.